Mikä toi on? Onko se ihan vaan taulu? Mun pitää katsoa se koko talo varovasti läpi. Tarkasti läpi. Kylpyhuone. Mun pitäisi käydä ilmeisesti vessassa. Oi ei. Jaha, nyt joudutaan sitten Netheriin. Kiitti vaan, Bob. Kyllä mä teleporttasin. Tiesin ne muuten, että se oli mahdollista. Mä oon jossain kirjastossa. Näyttää ilmeisesti ilkeiltä nämä kirjat. Tänne kertoo ilkeistä asioista. Ei enää kirjoja. Miksi tässä obsidian ja... mä oon tulivuoren sisällä. Okei. Hyvä tietää. Tuonne päin. Toinen portaali. No, mennään läpi. Hui. Okei. Nyt rupeaa olemaan jo vähän hyödyllisempää kamaa täällä. Missä on spideri? Laitetaan nämä tilalle ja jätetään joitain meidän turhempia kamoja tänne. Ja mun on tommonenkin. Ui! Ui, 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 pelottava! Täällä on lisääkin niitä vielä. Tässä on varmaan spawner, jep. Vaihdetaan meidän soihdut tohon. Oliko tossa joku kyltti? Ui, ui! Toi ei olekaan varmana, Bob. Nyt mä etsin niitä soihtuja ihan väärästä paikasta. Hämis. Missä olet, Hämis? Sä et oo Hämis. Olikohan mun tarkoitus päästä tänne? Veikkaa, että ei. Tää näyttää enemmän. Kuka ampuu? Mistä ampuu? Mitä ampuu? Moi, Bob. Joo, joo, mä voin vaihtaa vaikeusasteen, mutta tapetaan sitä jätkä ensin. Okei. Noin. Ja ilmeisesti vessaan taas. Noin. Käydäs täällä ensin. Okei, eli täällä on metsä luotu. Ja aavikko. Ja täällä on tapahtunut jotain. Olisiko mun pitää mennä sinne toiseen suuntaan ensin? Mä oon jumissa täällä. Ja difficulty pitäisi laittaa taas normaalille. Mä veikkaan, että mun olisi pitänyt mennä sinne toiseen suuntaan. Spawneriin. Timantteja. Kai mun tuonne tarvi mennä. Tyhmä hämähäkin se. Hei! Mikäs jätkä sä oot? Sulla ei ollut käsiä. Laitetaan tänne äkkiä soihtuja. Miksi tuossa loistaa valo? Pitääks mun mennä sinne? Ai moi! Ehkä. Ainakin mä nyt jouduin tänne, että...
Täällä on niinku soihtuja asetettu osaan paikkoja valmiiksi, mutta oi. Joo, tuonne mä kuolen niin täysin. Tulkaa tähän tänne päin. Täällä jätkät tappelee keskenään. Ei, mä en saa kuolla tänne. Ei paska. No. Et tapa mua. Et varmana. Paska. Fuck. No. Mä laitan Peacefulille siksi aikaa, että mä juoksen takaisin sinne, koska tästä ei tuu muuten yhtään mitään. Ärsyttävä. Ois antanut mun nukkua sitten. No. Me selvitään tästä vielä. Kun päästään ensin takaisin sinne paikkaan, missä me oltiin. Mitäs teidän viikonloppu on mennyt? Tosin siinä vaiheessa, kun tää video tulee julki, niin ei varmaan enää ole viikonloppu, mutta... Miten teidän viikonloppu meni? Mulla oli ihan hauskaa. Mä odottelen tässä parhaillaan yhtä ihmistä vieraakseni ja... videoita editoidessa. Salaisia suunnitelmia pohtiessa. Ja... monen muun mukavan asian kanssa. Noin. Ja tonne. Fuck. Lavalampi. Mikäs paikka tää on? Kirjaimellisesti lavalampi. Pitääks mun mukaan hyppiä tää? No! Onneksi mä spawnasin tänne. Juostaas tästä vaan. Koska me oltiin siellä ja siellä on ne mun kamatkin, niin... melkein hyppäsin taas huti tuosta. Toveriin. Täältä tänne. Toi heittää mun slownesin, joka ei vaikuta pätkän vertaa. Mä sain jostain tämmösen. Otetaan tosta nyt miekka avuksi. Olisi ehkä pitänyt ottaa noita muitakin kamoja, mutta... No. Äkkiähän me tänne päästään. Oliks täällä joku sänky vielä ennen sitä? Sitä paikkaa. Kot. Benjaminin house. Haussi. Kyllä. Ja missä oli vessa? Missä on vessa, on vessa. Täällä. Tuliks possu? Ei. Ja netheriin. Ei varmana ollut muuten mitään tuommoista simpler way juttua täällä. Tai jos oli, niin sitten mä vaan oon surkea. No more books. Toi laava ääni on kyllä ihmeellinen. Saisivat muuttaa sitä vähän. Mä en oikein tykkää siitä. Niin, nyt ei ole enää kaukana. Pop. Mä veikkaan, että tuo Pop on kuitenkin sitten se pahis tyyppi. Terve. En sanonut mitään pahaa susta. Hmm.
Pitäisikö mun käydä katsoa täällä, että mikä tää oli? Okei. Okay. Humans plus plus plus. Mitä? Mitä? Okei. Mä en tiedä mitä sanoa tuohon. Joten jatketaan matkaa. Erikoinen kartta. Ja nyt ollaan täällä jumissa. Onko mun kamat vielä täällä? Missä ne edes oli? Jossain täällä päin. Koska mä juoksin tästä ja laitoin tänne näitä tortseja ja... Sitten mä hyppäsin tänne alas ja lähdin juoksemaan tänne päin ja... Siellä. Loistavaa. Täällä ei edes enää ole sitä pahista. Hienoja uutisia. Noin. Ja laitetaan asioita vähän oikeille paikoilleen. Noin. Ei kun eteenpäin. Äkkiä tuonne. Ja taas, no mä olin jo piispulilla, niin en silloin tosiaan ollutkaan sitä tyyppiä tuossa. No, mutta voitko uida? Ui. No. Miksi tässä on niinku välillä noita portaita? Apua. Tuonne päin. Se on valehdellut mulle. Mähän sanoin. Mistä sä oot valehdellut mulle? Jos mulla on aikaa, niin mun pitää mennä vasemmalle, muuten oikealle. Mennään vasemmalle. Se ei olekaan Pop. Se on Jumala. Mun on pakko katsoa, että olisiko se on Jumala täälläkin puolella. Eli Pop on Jumala. Mä olen pikkupaska. Ehkä Benjamin on saatana ja Pop on Jumala. Okei. Okay. Tää on joku Jumalan laboratorio. Terve. Jumala on kuollut, koska saatana varasti sen voimat ja... Musta pitää tulla uusi Jumala. En mä kyllä usko sua vieläkään. Just. Luotanko mä Jumalaan vai enkö? En luota. Tänne päin. Mun on pakko luottaa siihen. Epäreilua. Juokse tänne päin. Au. Kiitos kun... Joo, ole hyvä. En mä kyllä oikeesti suhun luota, mutta... Mun uusi matkani alkaa. Maaginen matka. Okei, okay. Eli mun pitää rikkoa Glowstone, kunhan mä pääsen tästä. Mä oon kattoen sitten, onko täällä jotain muuta piilossa. Tuo laava vähän huolestuttaa mua, mä hyppään sinne kuitenkin vahingossa. Olihan siellä.
Ja nyt mennään sitten jumalaksi Jumalan paikalle. Mun piti rikkoa Glowstone. Tuonne päin. Miten tuonne päin, kun mä tulin sieltä juuri? Eiku, meniks mä nyt tyhmästi? Tää! Siis onks... Mä oon nyt pihalla. Ei! Tää on nyt eri paikka. En mä tiedä, mitä täällä tapahtuu, mutta... Ehkä... Hetkinen. Onks... Ei. Ajaa! Hetkinen. Toihan on se paikka, mistä mä tulin. Onks tää vähän hajalla? Koska mähän oon mennyt tämän kohdan jo lävitse. Onks tää niin kun ikuinen luuppi? Tossa räjähti se creeper ja mun pitää hypätä tästä tänne ja... Jotain vikaa on nyt jossain. Jos taas takas sinne ja yritetään rikkoa sitä Glowstonea uudestaan, niin... Elikkä tuonne päin. Hop, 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 hop. Ja tästä alas. Joku mä rupesin kattoo, että toi arkkuhan oli se, mihin mä laitoin ne mun kamat. Ja tästä juostaan tuonne. En täällä sit oo missään muualla mitään. Ei täällä kyllä oo. Jotain on nyt pielessä ja pahasti. Näin minä sanon. Joo, tuosta äkkiä alas. Tänne. Ollaan peacefulilla. Nää tuskaset tikkaat. Mitäs te söitte tänään? Mä tein semmoista jauheliha herkkusieni kastiketta ja pinaattipastaa. Se oli hyvää. Ensimmäistä kertaa ostin semmoista jotain pinaattipastaa. Ja nyt luotetaan taas tuohon tyyppiin. Ja... Elikkä nyt, mitä täällä tapahtui? Mikä meni pieleen? Uusi matka alkaa, maaginen matka alkaa. Sen pitäisi olla tuttu. Eli portaalin takana oleva Glowstone pitää rikkoa. Okei, eli se ei ollutkaan hajalla, mä vaan itse sekoilen. Ja nyt jos me hypätään tästä, niin... Noin! Pikkuhiljaa. Laavaa joka puolella. Okei. Kuulostaa aika pelottavalta paikalta, tai pelottavalta tyypiltä tuo saatana. Kaksi tuommoista munaa. En palannut. 46. Saanko mä huijata? Tekis hirveesti mieli. Apua. Älä vaan sano, että mä spawnaan sinne jonnekin hemmetin kauaksi. Tää on ihan perseestä. Tää on todellakin ihan perseestä.
Mun kaikki kamat ja kaikki. Onks tää nyt sitten se portaali, mihin mä... Ei, tää ei oo se vielä. Se on sitten seuraava portaali vasta. Mä oon ihan tuska. Tää ehkä on ihan mulle tarkoitettu kartta. No, katsotaan mihin me joudutaan. Juu, on tosi kuumaa ja kaikkea, mutta... Tuonne päin, juu. Ja nyt hypätään tästä lävitse ja... Laavaa joka puolella, kyllä. Voisinko saada spavnini tänne jonnekin? Ei, hei! Joo, me jatketaan ensi kerralla. Moi moi!